Viime vuosina on puhuttu paljon siitä, että meidän ei pitäisi eristäytyä samanmielisten joukkoon, vaan tavata ja keskustella myös heidän kanssaan, joiden mielipiteet eroavat omista. Minulle äänestäminen vaaleissa on nimenomaan keskustelemista ja juuri heidän kanssaan, jotka ovat eri mieltä kuin minä. Kun ne ovat olemassa, on liiankin helppo pitää itsestäänselvyytenä sellaisia asioita kuin rauha, vapaus, tasa-arvo, demokratia ja rehelliset poliittiset vaalit. Monessa paikassa maailmassa nämä asiat ovat tänäkin päivänä kaukainen unelma. Ja Suomessakin niitä jouduttiin odottamaan ja niiden puolesta jouduttiin taistelemaan. Me ollaan jouduttu sotaan ulkoisia vihollisia vastaan, me ollaan sodittu keskenämme ja selvitty hirveistä vaikeuksista saavuttaaksemme kaiken tämän, mikä meillä nyt on. Minulle ei ole olemassa hienompia asioita kuin nimenomaan vapaus, tasa-arvo ja demokratia. Siksikin äänestän joka vaaleissa. Kaikki vaalit ovat tärkeitä vaaleja. Ja kaikki vaalit ovat tavallaan kohtalon vaaleja. Mutta minusta tuntuu, että nämä tämän kevään vaalit ovat ehkä tärkeämpiä kuin koskaan, koska niin monella asialla on nyt kiire. Minulle päällimmäisenä ovat ilmastokriisin jarruttaminen, mutta myös eriarvoistumisen pysäyttäminen Suomessa. Meidän pitäisi nyt pelastaa yhteisen hyvän idea. Ja minulle tärkeää on myöskin Eurooppa-idean, Eurooppa-ajatuksen pelastaminen tuholta.